kaikille! Moi! Tänään Veera on täällä. Ja Veera meikkaa mut tällä kertaa. Joo. Saa nähdä mitä tästä tulee, koska Veera ei ikinä meikkaa itteensä, paitsi no sä teet sun kulmat. Niin. Mutta joo. Aloitetaan. Let's get started. Ensin laitetaan tätä Baby Skin. Ai niin, hei muuten. Yksi juttu. Me kuvataan Veerankin kanavalle videota ja siinä mä meikkaan Veeraa. Ja joo, nyt me voidaan aloittaa. Eli ensin. Ja mä en muuten sit opasta yhtään Veeraa. Tässä on tää Baby Skin primer. Joo, aloita. Noin. Sitten sä laitat huulirasvaa. Ja sit tuli mun hampaisiin. Sitten tulee siinä tää CC-voide. Sitten tää paskanen beauty joka on ihan kakassa. Koska se on koskenut fanin naamaa. Okei. Ai tolla. No nyt sä laitoit kyllä vähän Tehdään liikaa. neutraali. Neutraali. Mä muistan kun Tää Veera tosi oli netis. pieni. Ja mä en ikinä halunnut, että Veera meikkaa mua. Meikkaisi mua. Aina meikkaa mut vaan. Koska Veera teki sellaiset... Pellemeikit. Se laittoi sinistä tänne niinku kulmakarvaan asti. Siis luomiväriä kulmakarvaan asti. Joten... Ja sit se laittoi aina huulipunaa, sellaista punaista huulipunaa tänne. Niin tällaiset kunnon botox-huulet. Joo, mä muistan. Se näytti niin tyhmältä. Vedän sit vähän omia tekniikoita, koska meikkikurohan käyttää omia niksejään. Noin. Vitsi nyt. Ai niin, se concealer. Tää, se olisi se 10. Noin. Sitten otetaan Beauty Blender ja blendataan ulos kaikki. Ulos. Siis blendataan. Vitsi. Sormia pitää myös vähän käyttää tämän oikean meikkijuruja. Kai sä oot pesty sun käden. Joo. Hyvä. Sitten tää irtopuuteri. Miksi edes tätä Oho. käytetään? Tää liikaa. Okei, sit toiselle puolelle. Et sä voi noin. Okei, ei enää. Okei. Noin. Sitten sen jälkeen tehdään kulmat. Pilalla. Kaikki mun meikit tulee pilaantua, kiitos sun. Joo, nyt tulee siis kulmat. Niin kauan kun meikit paistuu. Okei. Kulmat mä osaan laittaa. Oho. No ei, kyllä meikkitaiteilijakin tekee vireitä. Sit tulee aika hyvä. Näin. Sitten tehdään toinen. Sitten otetaan EOS. Otetaan toi. Jos te ette tiennyt, niin tää on siis lifehack, että tätä voi käyttää siis kulmakielinä. Voitte mennä kattoo mun arkimeikkivideon, siinä mä sitten selitän enemmän. Pyytää. Odotit sä mun korkiin? En mä tiedä, missä se on. Tossa. Levitetään kasvoille. Noin. Ja sitten puuteri. Natural Coating Skin Corrector. Tää on kyllä aika hyvä mun mielestä. Kuule meikkitaiteilija. Mut saa nähdä vielä, kun sä laitat luomiväri. Miten tää? Puuteria naamaan. Nämä kaikki meikit sopii tosi hyvin niinku sun ihoon. Nää niinku värit esille. Niin. Ja
mä nyt halua olla mitään kalpea naama tai joku tosi tumma. Sitten Bonda. Mikä sen nimi on? Varjostus. Tuu enemmän tänne päin, sua ei nähdä. Sori. Se ei näyttäis kamerassa. Ei se haittaa. Toinen sitten siellä. Sitten Contour on fleek. Sitten sen jälkeen... Highlight. Joo. Ai niin, mä en saa opasta oikeesti. Mä käytän The Nudes. By Maybelline. Otetaanko se vähän tollanen kultainen? Tollanen. No ei. Otetaan toi kylmä tosta. Mä tiedän aika hyvin nää jutut. Onko se valmis se pohjameikki nyt? Mutta mä teen nyt luomiväri. Ja mä tiedän jo melkein millaisen mä teen. Ensin mä laitan tänne, niinku tonne, niin mä laitan tota tumminta. Oi vitsi. Näin. Smoky eye. Sen jälkeen otetaan ihan tohon alas suomelle vähän lisää. Tohon noin. Ja sit sen jälkeen otetaan tollasta glitteriväriä tollasta, joka on tollasta glitteriä. Glitteriä ei voi olla liikaa. Tai ehkä voi. Otetaan Onko se valmis? ei kun mä laitan to the inner corner. Ja toiseen. Mut oota, se ei oo vielä valmis, koska mun pitää... Saanko mä käyttää tota concealeria ja vähän tota peittääks fail kohta? Tai meikkivoidetta. Se meni kulkukarvaan. Okei. Mä otan sen sit pois. Sitten kulmakynä. Mut eiks vaan voi tehdä näin? Mä harjaan sen pois. Otetaan yksi lingeri. Ei ku, miksi sä et laita lipsaria? Mitä sä teet? Älä räpsytä niitä silmiä. Ja sit otetaan yksi lingeriä. Sä tehdä noin. Eiks mä näin? Onko tässä tämä valmis meikki nyt? Joo. Eli tässä on tää valmis meikki. Ihan hyvä, vaikka nämä luomivärit ehkä. Hei! Mä tykkäsin, että niistä tuli hyvä. Joo. Mutta miten mä saan? Sä meikkaat mut siihen. Joo, me tehdään siis Veera-kanavalle toinen video. Ja siinä mä meikkaan Veeran. Ja joo, menkää tsekkaa se, mä linkkaan sen tonne alas sitten heti kun se on tullut YouTubeen. Ja Joo. Mutta tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, niin pankaa peut ylös. Mut tilatkaa meidän kanavat. älkää tilatkaa ton kanavaa, vaan mun! Joo, tilatkaa nyt mun rakkaan siskon kanava myös. Menkää tsekkaa videoa. Mutta ei meillä enää muuta. Moi moi!